on siirtymäalkuaine, jonka lyhenne on HF-lat hafnium, järjestysluku on 72 ja kas numero 7440-58-6. Olemukseltaan se on kiiltävä ja hopeanharmaa. Hafnium muistuttaa kemiallisilta ominaisuuksiltaan zirkoniumia ja sitä löytyy luonnossa yhdistyneenä zirkoniumyhdisteiden kanssa, mutta ei vapaana alkuaineena. Hafnium ei ole myrkyllistä, se on hienojakoisena helposti syttyvää ja pyroforista. Hafniumin löysivät Dirk Koster ja George de Hevesy vuonna 1923 Kööpenhaminassa, Tanskassa. Nimi tulee Kööpenhaminan latinalaisesta nimestä hafnia. Ominaisuudet hafnium muistuttaa kemiallisesti zirkoniumia ja jota löytyy zirkoniummineraaleista. Zirkonium on puolta tiheämpää kuin hafnium. Tiheys on 13,31 grammaa. CM3 sulamispiste on 2500 kelviniä, 2227 celsiusastetta ja kiehumispiste on 4875 kelviniä, 4602 celsiusastetta. Hafnium on metalli, joka on korroosion kestävä. Tämä metalli ei syövy helposti happojen vaikutuksesta, mutta voi hapettua halogeenien kanssa tai palaa ilmassa, kuten sisarusmetallinsa zirkonium. Hienoksi jauhettu hafnium voi syttyä itsestään ilmassa. Metalli kykenee vastustamaan vahvoja emäksiä. Hafniumkarbidi, HFC, ja hafniumnitridi, HFN, ovat valoa taittavimmat yhdisteet. Hafnium on resistentti emäksille, mutta halogeenit reagoivat hafniumin kanssa muodostaen tetrahalideja. Hafnium reagoi kiivaasti vahvojen happojen, voimakkaiden hapettimien ja halogeenien sekä korkeassa lämpötilassa myös typen, fosforin ja rikin kanssa. Historiaraportissaan kemiallisten alkuaineiden jaksollinen laki vuodelta 1869 Dmitri Mendeleev oli tarkasti ennustanut titaanin ja zirkoniumin raskaamman vastineen olemassaolon vuonna 1871 teoriaansa työstäessään. Mendeleev uskoi, että alkuaineet olivat järjestyneet atomimassojensa mukaan ja asetti lantanumin alkuaine 57 paikalle, joka oli zirkoniumin alapuolella. Alkuaineiden tarkka sijoittelu ja puuttuvien alkuaineiden paikat pääteltiin alkuaineen painon mukaan ja vertaamalla kemiallisia ja fysikaalisia ominaisuuksia. Henry Moseleyn vuonna 1914 tekemät röntgenspektro. Skopiat osoittivat suoran yhteyden spektriviivojen ja ydinvarauksen välillä. Tämä johti ydinvarauksen tai alkuaineen atominumeron käyttöön määräten sen paikan jaksollisessa järjestelmässä. Tällä menetelmällä Moseley selvitti lantanoidien lukumäärän ja osoitti aukot atomien numeroiden järjestyksessä paikoissa 43, 61, 72 ja 75. Aukkojen löytäminen johti puuttuvien alkuaineiden ahkeraan etsintään. Vuonna 1914 useat ihmiset ilmoittivat tehneensä löydöksen sen jälkeen, kun Henry Moseley ennusti aukon jaksollisessa järjestelmässä silloin löytämättömälle alkuaineelle 72. George Urbain teki tiettäväksi, että hän löysi alkuaine 72 vuonna 1907 ja julkaisi tuloksensa seltiumista vuonna 1911, niin spektri kuin kemialliset ominaisuudetkin erosivat myöhemmin löydetystä alkuaineesta, joten hänen väitteensä kumottiin pitkän kiistelyn jälkeen. Kiista johtui osittain siitä, että kemistit suosivat kemiallisia tekniikoita, jotka johtivat seltiumin löytämiseen, kun taas fyysikot luottivat uuden röntgenspektroskopian käyttöön.
käyttöön, joka osoitti, että Urbainin löytämät aineet eivät sisältäneet alkuainetta 72 vuoden 1923 alkuun mennessä useat fyysikot ja kemistit, kuten Niels Bohr ja Charles R. Bur, ehdottivat, että alkuaine 72 tulisi muistuttaa zirkoniumia ja siten ei olisi osa harvinaisten maametallien ryhmää. Nämä ehdotukset pohjautuivat Bohrin atomiteoriaan, Moslyyn röntgenspektroskopiaan ja Friedrich Panethin kemiallisiin perusteluihin. Rohkaistuneina näistä ehdotuksista sekä vuonna 1922 uudelleen ilmaantuneista Urbanin väitteistä, että alkuaine 72 oli harvinainen maametalli, joka löydettiin 1911, Dirk Koster ja George de Hevesy päättivät etsiä uutta alkuainetta zirkoniumin malmeista. Nämä kaksi löysivät hafniumin vuonna 1923 Kööpenhaminassa, Tanskassa, osoittain oikeaksi Mendeleevin alkuperäisen ennustuksen vuodelta 1869. Paikka, jossa löydös tehtiin, johti alkuaineen nimeämiseen Kööpenhaminan latinankielisen nimen hafnia mukaan, joka oli Niels Bohrin kotikaupunki, nykyään Kööpenham. Inan yliopiston yksi tiedekunta käyttää sinetissään hafniumatomin tyyliteltyä kuvaa. Hafnium eroteltiin zirkoniumista ammoniumin tai kaliumin fluoridien toistuvilla uudelleenkiteytyksillä, joita kehittivät Valdemar Tal Jansen ja de Hevesy. Anton Eduard van Arkel ja Jan Hendrik de Boer olivat ensimmäisiä, jotka valmistivat metallista hafniumia laskemalla hafniumtetrajodi höyryä kuumennetun wolframilangan ylle vuonna 1924. Tämä prosessi zirkoniumin ja hafniumin eriyttävää puhdistamista varten on yhä edelleen käytössä. Vuonna 1923 neljä ennustettua alkuainetta puuttuivat yhä jaksollisesta järjestelmästä: 43 technetium ja 61 prometium ovat radioaktiivisia ja niitä löytyy vain pieninä jääminä luonnossa. Näin ollen alkuaineet 75, renium ja 72, hafnium, olivat kaksi viimeistä tuntematonta vakaata alkuainetta, koska renium löytyi vuonna 1925. Hafnium oli toiseksi viimeinen vakaa isotooppeja omaava alkuaine, joka löydettiin. Esiintyminen yleisyydeltään hafnium on verrattavissa alkuaineisiin bromi ja sesium sekä kauan tunnettuihin alkuaineisiin kultaan ja elohopeaan. Hafniumin arvioidaan muodostavan noin 5,8 ppm kuoren massasta. Sitä ei esiinny vapaana alkuaineena planeetallamme, mutta sitä löytyy sitoutuneena kiinteässä olomuodossa zirkoniumin kanssa luonnossa esiintyvissä zirkoniumyhdisteissä, kuten zirkoni, ZrSi, mikä yleensä sisältää noin 1-4% zirkoniumin korvannutta hafniumia. Joskus harvoin HfZr-suhde lisääntyy kiteyttäminen yhteydessä muodostaen samanrakenteisen mineraalin hafnonin. HfZr oikea kaarisulku Si, jossa hafniumatomeja on enemmän kuin zirkoniumia, vanhentunut nimi zirkonille, joka sisältää epätavallisen paljon hafniumia, on alviitti. Tärkeät zirkoniumin ja siten myös hafniumin malmien lähde ovat raskaiden mineraalihiekkojen malmiesiintymät, pegmatiitit, varsinkin Brasiliassa ja Malauissa, sekä karbonatiitti-intruusiot, varsinkin Crown Polymetallic Deposit Mount Weldissä, läntisessä Australiassa. Potentiaalisia hafniumin lähteitä ovat trakhiittituffit, jot keskiarvo sisältävät harvinaisia zirkonhafniumsilikaatteja, eudialyyttiä tai armstrongiittia. Dubbossa, New South Walesissa, Australiassa, hafniumesiintymien on erään lähteen mukaan arveltu kestävän alle 10 vuotta, jos maailma
maailman väestö kasvaa ja kysyntä lisääntyy todellisuudessa, koska hafniumia esiintyy zirkoniumin kanssa. Hafniumia voidaan aina saada sivutuotteena zirkoniumin erottelussa siinä määrin, että rajoitettu kysyntä saadaan täytettyä. Hafniumin esiintyminen erilaisissa ympäristöissä. Arvot on annettu yksikössä ppb, osa per miljardi, sekä painon että atomien määrän suhteen. Arvot on vaikea määrittää varmuudella, joten on syytä suhtautua kaikkiin arvoihin varovaisesti. Tuotanto hafniumilla on tapana muodostaa epäorgaanisia yhdisteitä, joiden hapetusaste on 4. Halogeenit reagoivat sen kanssa muodostaen hafniumtetrahalideja. Korkeammissa lämpötiloissa hafnium reagoi hapen, typen, hiilen, boronin, rekin sekä piin kanssa. 6. jakson alkuaineiden lantanidikutistuminen vuoksi zirkoniumilla ja hafniumilla on lähes identtinen ionisade. N-ionisade on 0,79 ohmströmiä, Ja on 0,78 ohmströmiä. Hafnium 4. kloridilla ja hafnium 4. jodidilla on joitakin käyttökohteita hafniummetallin tuotannossa ja puhdistuksessa. Ne ovat reaktioherkkiä kiinteitä aineita, joilla on polymeerinen rakenne. Nämä tetrakloridit ovat esivaiheita eräille organohafniumyhdisteille, kuten hafnoseenidikloridille ja tetrabensyylihafniumille. Valkoinen hafniumoksidi, ÖFO2, displäystyle, CÖFO2, jonka sulamispiste on 2812 nolla aste, C ja kiehumispiste noin 5100 celsiusastetta, on hyvin samanlaista kuin zirkonia, mutta hieman emäksisempää. Hafniumkarbidi on kaikkein kuumuutta kestävin binäärinen yhdiste, joka tunnetaan. Sen sulamispiste on yli 3890 celsiusastetta, ja hafniumnitridi on kuumuutta kestävä. Hyvin tunnettu metallinitridi, sen sulamispiste on 3310 celsiusastetta. Tämä on johtanut ehdotuksiin, että hafnium tai sen karbidit voisivat olla hyödyllisiä materiaaleja rakenteissa, jotka altistuvat erittäin korkeille lämpötiloille. Karbidisekoite tantaalihafniumkarbidi, TA4HFC5, displäystyle, CTA4HFC5, omaa korkeimman sulamispisteen millään tunnettulla yhdisteellä 4215 celsiusastetta. Viimeaikaiset supertietokonesimulaatiot osoittavat eräälle hafniumyhdisteelle sulamispistettä 4400 kelviniä titaanin malmien ilmeniitin ja rutiilin raskaiden mineraalihiekkojen malmiesiintymät tuottavat suurimman osan zirkoniumista ja siten myös hafniumista. Zirkonium on hyvä pinnoitemateriaali ydinreaktoreiden polttoainesauvoille, hyvinä ominaisuuksina erittäin pieni neutronien kaappauspinta-ala ja hyvä kemiallinen vakaus korkeissa lämpötiloissa. Sen sijaan hafniumin neutroneja imevien ominaisuuksien takia hafniumepäpuhtaudet zirkoniumissa tekisivät sen paljon vähemmän käyttökelpoisemmaksi ydinreaktoreissa, siksi zirkonium ja hafnium on lähes täysin eroteltava toisistaan, jotta niitä voidaan hyödyntää ydinvoimassa. Hafniumista puhdistetun zirkoniumin tuotanto on hafnium tärkein lähde. Ensimmäisenä käytetyt menetelmät ammoniumfluoridisuolojen jakokiteytys tai fluoridin jakotislaus eivät ole osoittautuneet sopiviksi teollisen mittakaavan tuotantoon. Sen jälkeen, kun zirkonium valittiin materiaaliksi ydinreaktoriohjelmiin 1940-luvulla, erottelumenetelmä oli kehitettävä. Neste-neste erotteluprosesseja useiden eri liottimien kanssa kehitettiin ja niitä käytetään yhä hafniumin tuotannossa. Erottelun lopputuloksena saadaan hafnium 4. kloridia, puhdistettu hafnium 4. klori.
Ne muutetaan metalliksi magnesiumin tai natriumin kanssa pelkistämällä, kuten Krullin prosessissa, HFCl4 displaystyle se HFCl4 2 megagrammaa 1100 koulumbia viiva suurempi kuin 2 MgCl2 displaystyle se MgCl2 HF suurempi puhtausaste saavutetaan kemiallisen kuljetusreaktion avulla, jonka kehittivät Arkeli ja De Boer. Suljetussa astiassa hafnium reagoi jodin kanssa 500 celsiusasteen lämmössä, muodostaen hafnium 4. jodidia wolframilangan luona 1700 celsiusasteen lämmössä. Päinvastainen reaktio tapahtuu ja jodi sekä hafnium vapautuvat. Hafnium muodostaa wolframilangalle kiinteän pinnoitteen ja jodi voi reagoida jälleen uuden hafniumin kanssa. Tuottaen jatkuvan prosessin HF2I2 displaystyle se I2 500 koulumbia viiva suurempi kuin ÖF4 displaystyle se ÖF4 displaystyle se ÖF4 1700 koulumbia viiva suurempi kuin HF2I2. Displaystyle se I2, vaikka hafniumia käytetään monipuolisesti, markkinat ovat melko pienet. Vuosittain tuotetaan vain noin 70 tonnia hafniumia. Odotetaan kuitenkin kysynnän kasvua, ensisijaisesti ydinteollisuudessa. World Nuclear Associationin mukaan tällä hetkellä rakennetaan 60 uutta ydinreaktoria maailmanlaajuisesti. Käytetty useat seikat vaikuttavat siihen, että hafniumille on vain harvoja käyttökohteita. Ensinnäkin hafniumin ja tsirkoniumin samankaltaisuus tekevät mahdolliseksi käyttää tsirkoniumia useimpiin käyttökohteisiin. Toisekseen hafnium tuli saataville puhtaana metallina sen jälkeen, kun ydinvoimateollisuudessa otettiin käyttöön hafniumista puhdistettua tsirkoniumia 1950-luvun lopulla. Lisäksi sen pienet pitoisuudet ja hankala erotteluprosessi väistämättä tekevät siitä harvinaisen aineen. Suurin osa tuotetusta hafniumista käytetään ydinreaktoreiden ohjaussauvojen tuotannossa, muun muassa ydinsukellusveneissä, koska sillä on kyky absorboida neutroneja ja sillä on erinomaiset mekaaniset ja korroosion kesto-ominaisuudet. Sitä käytetään myös rauta-, titaani-, niobium- ja tantaalilejeringeissä sekä plasmaleikkauksessa elektrodina, koska se kykenee lähettämään elektroneja ilmaan. Hafniumin nanomateriaalit tarjoavat uusia ja ainutlaatuisia ominaisuuksia ja etuja nanoteknologiassa. Hafniumoksidia jauheena ja tiheänä pellettimuotona käytetään esimerkiksi optisena pinnoitteena. Oksidit ovat yleensä liukenemattomia, fluoridit ovat myös liukenemattomia ja ne sopivat sellaisiin käyttötarkoituksiin, joissa happi on ei-toivottu aine, esimerkiksi metallurgiassa, kemiallisessa ja fysikaalisessa kaasufaasipinnoituksessa ja joissakin optisissa pinnoitteissa. Hafniumia on saatavilla myös liukenevassa muodossa, kuten kloridi, nitraatti ja asetaatti. Ydinreaktorit hafniumin suuri neutronin kaappauspinta-ala tekee siitä hyvän materiaalin neutronien absorptioon ydinvoimaloiden säätösauvoissa, mutta vaatii myös, että se poistetaan neutroneille läpinäkyvien korr. Uusiota kestävien tsirkoniumseosten joukosta, joita käytetään ydinreaktoreissa, useiden hafniumisotooppien ytimet voivat absorboida useita neutroneja. Tämä tekee hafniumista hyvän materiaalin ydinreaktoreiden ohjaussauvoissa. Sen neutronikaappauspinta-ala on noin 600-kertainen tsirkoniumiin verrattuna. Eräitä muita hyviä neutronien absorboija-aineita ovat kadmium ja boori. Erittäin hyvät mekaaniset ominaisuudet ja loistava korroosionkesto sallivat sen käytön paineistetun veden reaktoreiden vaikeissa olosuhteissa. Saksalainen tutkimusreaktori FRMI käyttää hafniumia neutronien absorboimiseen. Se on myös käytössä sotilasreaktoreissa.
reaktoreissa, varsinkin Yhdysvaltain laivaston reaktoreissa, mutta harvemmin siviilireaktoreissa, Shippingportin atomivoimala huomattavana poikkeuksena, muunnettu laivastoreaktori, metalliseokset hafniumia käytetään seoksissa raudan, titaanin, niobiumin, tantaalin ja muiden metallien kanssa, seosmetalli, jota käytetään nestemäisten rakettien rakettisuuttimissa, kuten Apollo-ohjelman kuumodulien päämoottorissa on C-103, jonka koostumus on 89% niobiumia, 10% hafniumia ja 1% titaania. Pienet määrät lisättyä hafniumia lisäävät nikkelipohjaisten seosmetallien suojaavien oksidisuomujen kiinnittyvyyttä. Se näin ollen lisää korroosion kestävyyttä varsinkin syklisissä lämpötiloissa, joilla on tapana rikkoa oksidisuomuja luomalla lämpöstressejä bulkkiaineen ja oksidikerroksen välille. Mikroprosessorit hafniumpohjaisia yhdisteitä käytetään porttieristeissä 45 nanometrin sukupolven integroiduissa piireissä, kuten Intelin, IBM:n ja muiden valmistajien laitteissa. Hafniumoksidipohjaiset yhdisteet ovat käytännöllisiä korkean K-arvon dielektrisissä komponenteissa, sallien porttien virtavuotojen vähentämisen, mikä parantaa suorituskykyä sellaisilla mittakaavoilla. Geokemian isotoopit hafniumin ja lutetiumin isotooppeja, kuten myös ytterbiumia, käytetään isotooppien geokemiassa ja geokronologisissa käyttötarkoituksissa. Sitä käytetään usein merkkiaineena maa. N-vaipan isotooppisen aikakehityksen seurannassa tämän syynä on se, että 176 luku muuttuu 176 HF:ksi noin 37 miljardin vuoden puoliintumisajalla. Useimmissa geologisissa materiaaleissa tsirkon on hafniumia hallitsevana isäntänä suurempi kuin 10 000 ppm ja on usein hafniumia koskevien geologisten tutkimusten kohteena. Hafnium korvaa herkästi tsirkonin kiderakenteessa ja vastustaa siten hafniumin liikkuvuutta ja epäpuhtauksia, vaikkakin HF-systeemiä voidaan käyttää laskemaan malliikää, toisin sanoen aikaa, jolloin se erkautui tietystä isotooppilähteestä, kuten maan vaipasta. Nämä iät eivät pidä sisällään samaa geologista merkitystä kuin muut geokronologiset tekniikat, koska tulokset usein antavat isotooppien seoksia ja näin tarjoavat alkuperämateriaalin keskimääräisen iän. Garnetti on eräs toinen mineraali, joka sisältää huomattavia pitoisuuksia hafniumia, jota voidaan käyttää geokronometrina. Garnetista löytyvät korkeat ja vaihtelevat HF-suhteet tekevät siitä hyödyllisen metamorfisten tapahtumien ajoittamisessa. Muut käyttötavat korkean lämmönsietonsa vuoksi ja hapen sekä typen affiniteettinsa takia. Hafnium on hyvä hapen ja typen kerääjä kaasutäytteisissä ja hehkulampuissa. DARPA:n rahoittama tutkimus Yhdysvalloissa tutki mahdollisuutta käyttää hafniumin ydinisomeeria 178M2HF rakennusaineena suuritehoisille aseille, joissa röntgeniä käytettäisiin laukaisuun indusoidun gammasäteilyn käyttökohteena, joka todettiin epäkäytännölliseksi suurten kustannusten takia. Lisätietoa aiheesta hafniumkiista löytyy tästä linkistä. Isotoopit ainakin 34 hafniumin isotooppia on havaittu massanumeroiltaan väliltä 153-186. Viisi vakaata isotooppia ovat välillä 176-180. Radioaktiivisten isotooppien puoliintumisaika alkaa vain 400-153 HF:lle, jopa 2.0 petavuoteen, 10 sirkumfleksi 15 vuotta. Vakaimmalle
isotoopille 174 HF luonnollinen hafnium 172 HF koostuu 5 stabiilista isotoopista 176 HF 177 HF 178 HF 179 HF ja 180 HF ja yhdestä hyvin pitkäikäisestä radioisotoopista 174 HF, jonka puoliintumisaika on 2 kertaa 1015 vuotta. Lisäksi on 30 muuta tunnettua radionuklidia, joista stabiilein on 182 HF. Sen puoliintumisaika on 8,9 kertaa 106 vuotta. Ei ole olemassa muuta radioisotooppia, jonka puoliintumisaika olisi yli 1,87 päivää. Tunnetaan myös 26 ydinisomeeria, joista stabiilein on 1,78 M2 HF puoliintumisaika 31 vuotta. Ydinisomeeri 1,78 M2 HF oli kiistojen keskipisteenä useiden vuosien ajan liittyen sen mahdolliseen asekäyttöön. Varoittoimet varovaisuutta tarvitaan silloin, kun hafniumia koneistetaan, koska se on pyroforista pienet partikkelit voivat syttyä itsestään altistuessaan ilmalle. Yhdisteet, jotka sisältävät tätä metallia, ovat harvoin useimpien ihmisten saatavilla. Puhdas metalli ei ole myrkyllistä, mutta hafniumin yhdisteitä tulisi käsitellä kuin ne olisivat myrkyllisiä, koska metallien ioniset muodot ovat yleensä suurimpia myrkyllisyysriskejä ja on tehty vain vähän eläinkokeita hafniumin yhdisteillä. Ihmiset voivat altistua hafniumille työpaikallaan hengittämällä sitä, nielemällä sitä, ihokontaktilla tai silmäkontaktilla. Yhdysvaltain työterveys- ja turvallisuusvirasto OSHA on asettanut laillisen sallitun rajan hafniumille ja sen yhdisteille altistumiselle tasolle tuo 0,5 milligrammaa M-potenssiin 3-8-tuntisen työpäivän aikana. National Institute for Occupational Safety and Health News on asettanut samat suositukset tasolla 50 milligrammaa M-potenssiin 3 hafnium muodostaa välittömän vaaran hengelle ja terveydelle. Katso myös kidetankoprosessilejerinki.